Kyllä vain, kyllä vain. Se on semmoista. Joku suomentaa, jos jaksaa, se on $200 per suunta. En ymmärtänyt yhtään mitään siitä, ja ymmärrys ei tarvii. Eihän sitä tarvii. Niin kauheasti. Ei näy naamaa, ei näy missään. Ei kanava, se on tosi hieno homma. Hieno asia. Kaiken puolia. Joskus kusettaa, niin pitää käydä kusessa. Kun ei kuseta muita. Tämä on tärkeä asia. Kään piirtoreita aina. Hienoja kaiffareita löytyy yllin kyllin sitten. Eipä siinä sitten mitään. Siinä sitten sen kummempia, mutta kyllä nyt pitää kakkososio tähän tehdä. Jäädään nyt sitten, jos ei muuta on niin ainakin full crapia, jos ei muuta, ja siellä saatana lintu ja siellä on jopa pilvi. Kyllä. No, mutta karpalo mun. No, se oli vähän tarkoitettu karpalo joo sullekin. Siellä näyttää olevan risulavoja, se on sitten karpalo. Siinä. Mukavan lämmin. Tulee se varmaan metron puhallus tuosta oikein hyvää semmoista maanalaista ilmaa, mitä me saadaan tällä hengitellä. Tuolla huomattu. Se on nyt sen mä pidemmän pissan kaavan kautta. Ja mitään. Se on ihan luonnollista sekin. Kyllä. Joo, tosiaan mulla itellä tämmönen cool krape tässä. On se. Moikka! Mitä äijä? Tarkoin. Huikan, hei! Mulla on semmonen mä ostin vahingossa tämmösiä lasipulloja. Tää on lasipulloja. Mistä näytä? Niin, mä ostin kaupasta vahingossa. Mä piti ottaa tölkissä, mutta vittu mä... Onks se sisko? En mä oon mikään sisko. On, tai no sisko, niin sisko, mut... Aittaaks se? Saanko me istu? Istu, se on, ei mä ajattelin, mä vahingossa ostin lasipulloja. Mä... Ei oo silleen ollu. Se on ihan semmonen lasi. Onks se edes kolmas? On se kolmosta saa. Mä ajattelin, kato kun mä en tiedä. Mistä lukee? Tuolla kolmas ollut, kyllä se on. Mä... Asso, mitäs sun taas auki? No se on just niin, semmonen, että millä? Onks sulla avaajaa tai no kun ne hampaillakin voi olla. Tytöllä on. Okei, tytö. No ei mä ostin kato vahingossa, mä piti ottaa törkkiä. Onks se sun vaiju? No en oo sun vaiju. Me ollaan ystäviä. Miks nenään pitää ostaa? Moikka, moi taas, niin. Ei, kun mä ostin vahingossa noita saatana. Piti ostaa tölkissä, mutta mä otin vahingossa pullo, lasipullo. Voi vittu, kun en mä tajunnut, mä menin vaan... Mulla kävi sama homma. Vanhast muistista, tiedätkö, kun on joskus ostanut niitä. Joo, sama homma mulkin kävi. Niin. Mutta en mä tiedä, kai se nyt varmaan erilaiset, en mä tiedä. No ainakin sama, kokis... Toi on sama, kato. Mielmi lasipullosta juoko tölkistä. Se on eri maku, lasipullosta tulee ne paljon paremmat niinku mau. Mut kokis ainakin on eri juttu. Onks se on polttu? Mä en pysty polttaa juomaan kokissa tölkeissä. Vaisitko laiva siihen? Joo. Mikä puhelin sulla? Ei, tää on ikimana. Ei, kato, tää on tämmönen. Mä teen tämmösen YouTube-videoita. Kiitos. Mäkin teen. Teet, millä nikillä? Mä oon Joosefin. Mikä? Joosefin. Aha. Millasii YouTube, teetkö sä niinku sellasii... En mä pitkään katene, ei, tää on ihan tämmöstä, mä vaan kuvailen tämän, mutta en mä kuvailen. Toi on mun lemppari. Mikä on lemppari? No, mut aina yhtä no, se tottakai. Mut ei, tiedätkö sä näin muuten nää, kato, mä näytän sulle. Tiedätkö sä nää Vines-videot? Tiedätkö? Minä on mikä aatte, kun mä oon leipuri, saatan. En mä tiedä mitään vittukaan mistään. Sen verran mä tiedän, että missä on. Mä ollaan näkö, että me ollaan naapureita. No, kyllä se hieno mies. Sen vahingossa oikeesti, kyllä kun en mä nyt tos... En mä tiedä, on siinä pari lasipulloa, mutta en mä tiedä. Jota mulla jäävät? Pohjat ne on eikä jäävät. Röökis kertaa jäävät, eikö niin? No ei ihan sanota. Kauttoi mennään kustat tuolla. Tai me syövyttää ton vittu. Saattana me... Ebola, sillä on Ebola. Länsimetro uusi. Mikä puhelin toi on? Tää on 60, kun Nokia on. Älä tiedä. Täällä on hyvä ottaa Nokia-videot.
Sulla on vähän ton damagee toi näyttää. Eikö mä myytä voit kaverit treeneis, katoko. Mm. Mä oon aina urpo, mä oon aina kato. Mulla on tiiäksikö heitä nää pelaajahousut päälle? Mm. Kato, mulla on sillä, kun mä heitän pelaajahousut päälle, mulla on nää kollarit siellä alla, tai sitten pitkät kalsarit. Mm. Mä annan tuon niinku tän puhelimen aina mukaan, kun mä menen jäälle maaliin. Mä laitan aina puhelimen, aina laitan sinne aitoon. No. Aina kun mä oon menossa sinne, niin aina taput. Mut sä jätä pukkariin niit. Sinne mä en voi jättää, koska sinne menee kato semmonen huorosiivo, että semmonen taivalainen huora menee sen yli. No on sun henkot pukkari saatana oltava. Niin mä ajattelin, että kun sä menet kestää sultakin ihan vitun kauan. Niin, mut sit on vitun. Nyt jos itse ostin tos perjantai, nosti Alcatelin tabletin. Mä oon mietin vaan, että haluat... Miks sä tollaista kuvaa? No ei, mä kyllä muuten vaan. Tiiäks mitä kuvataan YouTube-videoita? No en tiedä, sen mä harjoittelen sen takia vasta. Sä mä kertoo sulle mitä kuvataan no, YouTube. Kerro koska... Pano stoppi sen video. Ei, mitä stoppia. No kerro sulle mitä kuvataan YouTube-videoita. No kerro vaan. Tällä kuvaa mua. En mä kuvannutkaan, kerro vaan. Jos haluat kuvaa YouTube-videon, sun pitää kuvaa silleen niinku jotain läppää juttuja. Ei mitään tällaista, että kuvataan sörkästä ihmisiä. Joo joo. No ei, ei tää se on yks muoto siitä. Ei tukaan, en mä halukkaan mitään katsoja. Sen takia vuoden päästä on 16 katselijaa. 16 katselijaa? Mut se on mä hyvä. Mä kuvasin YouTube-videoon, mut tuli vuodessa. Älä ole. 1 200 000 katsoja. Mm. Tää on suosittu jätä. Niin, tota... Niin. Mut mä en halua olla semmonen. Eikö mä tee sen takia, että katselijoita olis? Älä ilta, omasta on. Mielestä. Niin. Ei se mun mielestä no, no, niin Jumalalta sä... oli 12 seuraajaa. No 7 minuuttia kävi 6 kaverilla. Kyllähän siinäkin mun mielestä YouTube-aineistaa, jos ei missä. Se on, tuli okay, va... mäkin voi kuvaa sit tasakki sit saman tien ohjeen YouTubeen. No niin, se on. Miltä mä haluan kuvaa, että mulla on liikaa se video. Miltä muuten tuntuu sitten, kun... Yritin olla vähän hetken tossa omille. No, no se voi olla, joo. Tänne sinne 7 videoita. Mutta... Mä et älätä musta fotoa. En mä otakaan, mä kuvaan salattu. En mä ota mitään fotoa. Mä oon salattu. Sä oot salattu edelleenkin. Mä vaan ajattelin kysyä sulta, että ois niinku silleen... Mitä? Et miltä niinku tuntuu? Miltä tuntuu? Olla 7 minuuttia kusella. Tyttö istuu. No mä oon jälkeen 7 minuuttia sitten niin, jo tossa noin. No mut se on mun mielestä lasit... Niin, mä ravistelin itteni tossa. Niin. En mä oo kenenkään ihmistä sinne. Et sä ollut. Mä saan mun nurkkapaikka tuolla. Ota mun, mä ostin väärin nyt. Ei, tämä on minun pukka. Niin ota sieltä yksi kaljanis saa. Kova saa. No. Pitääkö näitä leikolla olla vaan, millä näitä? Siellä on yksi vielä ja mä ostin vahingossa. Piti ostaa tölkkejä, mutta ostin vahingossa vääriä kaljaa. Joo, Mertsi heittää fotoa tästä. Hei, en mä heitä mitään. No poikki! Niin, no en mä mitään leikin, mähän kuvaan tässä vaan. Ei kuva. Lattia, eihän mä nyt tee, läsejä kuvaa. Tiedätkö mitä? Jos sä otat kuvaa, niin otat tästä kuvaa ja en mä otta. Ai mistä kuvaa? Ei mä tuosta kuvaa. Mistä? No en mä kuvaa. No... Täällä on pikkuinen ja sitten on iso pikkuinen. Ei mä nyt mitään näytä, kun tässä nyt... Ei mä nyt mitään näytä. Näytä video. Hetkeen kun... No... Haluut sä video olla? Näytä se video. No haluut sä videolle? Sait sä videolle? Sain mä videolle, joo. Oli minä, mä voitin... Haluut sä video kertoa? Eikö, ei tarvitse. Ei mä siitä, kun jos ei haluu, niin mä ajattelin vaan, että jos on ollut jotakin. 500 euron lahjakortti, niin arvinnut se laitoon. Antakaa mulle, hei mä ostin noin, mä haluun ainakin yhden huikan vielä. Kuitenkin miltä maistuu pullo olut näin vuosien jälkeen? Kyllä se on saatana. On se, oikeesti se on hyvä. Se on hyvä. Kato, mulla on tossa. Mä harrastan 3 lajia samaan aikaan. Kyllä. Mitä mieltä oot ite pullo-oluesta? Ei mä tiedä, mitä se mun rakka. Ei mä oo näin. Eikö tää poika samalla kadulla kuin minä? Mä tiedän. Mä menin kihloihinkin toista päivänä. Anna sille suun. Mutta ei oo sormusta vielä. Teillä on parempi elämä. Ei mene mikään. Hei, sama viimeinen. Oli parempi elämä tai työelämä tai ihan samanlaisia ihmisiä. Me ollaan kaikki.
Toi on pelkkää paska jaon. En mä, niinku ei me olla millään viikoilla eikä mitään. Saanko sanoa sulle yhden asian? Me ei katso urheilun ruutu, me voi olla niinku... Saanko sanoa yhden asian sulle? Hei, tää on iso aare. Tekniikka on kaduton. Pojan paukka. Tää on salbändi, se ei voi enää tässä housuissa. Niinku kuin minä. Mihin mun nojaa tuu? Mä oon vittu asunut täällä koko ikäni. Mun kasvatettu täällä. Omitun maku. Mitä muut ajattelee? Mitä muut tekee? Mutta mä en tykkää epärehellisyyttä. Se on mun perä. Se on kyllä ihan oikein. Ja oikeesti kyllä mun tulee mieleen Lappilan linnut ja niiden biisit. No joo. Näytä sitä kameraa. Mitä sä ei, tässä nyt on tuota muuta. En. Mä otin makkuvannut. En makkuvannut ketään tässä enkä mitään. Näytä sitä. Eihän tässä ole mitään sen näyttämistä. Kovasti jotain. Ja tekee pokkaria. En mä tee tässä yhtään mitään sen ihmeempää. Tutkikaa Jerry Kottonia. Ajaa Jerry. Joo, joo, just. Mutta tota... Onko sulla tuossa tuppelkamera? Ei täs mitään. No itse sit voi tehdä mitään YouTube-videoita. Ei. Hei, et sä voi kuvata. Ei voi tehdä YouTube-videoita. No eihän mä nyt. No eihän mä nyt. Vaihtaa kameran suuntaan kuvaa. Eihän mä nyt. En mä sua kuona, enkä täs mitään näy. Että tää on tämmönen. Mä teen niinku vähän tämmöstä junttimaali, mutta mä luotan sitä junttiulta tähän. Sä oot on pidetetty jo. Et sä kuvaa ketään. En kuvaa. Kuvaan vaan sun käsiä ja sun hienoa kokkipulloja. Ei mikään pakko. Mä nostan sun puheen. Ei tarvitse mitä mä kuvaan tota YouTube-videoa. Mutta tota... Leikki. Mutta tota näihin kuviin, näihin tunnin. Tekäs kaksi. Näin kuvaan niinku näin. Loisa. Mä oon niinku näin vaan silleen, mä otan itse niinku FaceTimein. Joo, että... Tämmönen. Aksel sun vaipa. Ai vaimo vai? Ei, opiskeluystävä. Mä oon myöhemmällä iällä itekin ruvennut opiskelemaan. Onks sulla käppä? Opiskelun sen kanssa. Opiskelun. Ei me vähän auta häntä. Mulla on sama merkistä. Eikö onks sun sama käppä? No ei, kun hänen käppä mä auta, kun en mä tiedä. Mä tiedän. Se on aika nykyään kaikki liittyy kaikkiin ja kaikki on niin vaikeeta, mutta joo, päätän raporttini täältä Helsingin Piritorilta. Tähän oli ihanaa olla teidän seurassa ja toivottavasti... Paskan marjat! Täältä tähän Tapio Viinaukko kuittaa, jos kuittaa ei olen itsekin täällä ja otetaan lisää. Elikkä tota, päihdehuolto kuntoon, sanon minä! Ei tolle tuu kattoa. Hei!